Ja morjesta vastaus Linko, taksvartin parissa. Nyt me ollaan takaisin täällä näissä Linko pelata tänään Grid PvP, mihin on tullut uusi päivitys. Nimittäin sieltä löytyy maailmaa, jossa pystyy pelaamaan neljä joukkoa. Että, joten tota no niin, katsotaan jos päästään pelaamaan sitä. Ja tota pelata tosiaan Grid PvP, tulkaa messiin, jos haluatte PvP 2 öö, Tosiaan tuolla on nykyään Grid PvP 1 ja Grid PvP 2. Joten tulkaa siihen kakkos serveri, jos tosiaan messiin. Öö, sieltä löytyy kaikki uudet jutut. Siellä on tosiaan aika paljon väkeä jo, mutta sinne mahtuu 60 tyyppiä. Joten nyt nopeasti, jos haluatte messiin, niin pääsette. Ja tota noin, niin näkyy, että aloitetaan sama tien pilvet kartalla, joten mennään siihen ja katsotaan, mitä siitä oikein tulee. Ja tota noin, niin moro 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 vaan kaikille. Tervetuloa, tervetuloa. Mennään sama tien, tota noin, liitetään peliin ja katsotaan, mitä tästä tulee. Ensimmäisessä matsissa Näköjään ei päästy vielä uuteen karttaan, mutta katsotaan, jos seuraavassa sitten äh, päästäisiin. Ja katsotaan, mitä siitä oikein tulee. Ja tosiaan, itse asiassa tämä pilvet karttakin on vähän päivittynyt siinä mielessä, että tänne on tullut vähän taustaa lisää. Tuolla on tota nyt sateenkaaria ja muuta sellaista kaunista, joten se oli erittäin hyvä. Ja tota niin Um, joo, tota, en uskalla tulla pelaamaan kun kotona. Okei, ei saa laittaa, ei saa että. Uh, se voi olla ihan hyvä päätös. Hyvä päätös välillä olla, olla pelaamatta ja tuolla, niin vaan nauttia striimistä ja katsoa sitä ja tota, katsotaan sitten, hypitäis sit tänne näin ja hello, kun siitä. Ei, come on, kaikki aittaa mutta aina pois. Yes. Mä oon innolla sitä, että päästä uuteen karttaan, katsotaan kuinka on, se oikein menee. Ja itse asiassa täällä on nyt kai päivittynyt myös silleen, että osasta näistä kartoista uh, niinku ostojuttuja ei oo niinku kaikki mahdollista tai että, että, osassa kartoista ostaminen uh, on vaikeampaa tai siellä on jotain eri, eri itemeitä ja muuta tällaista. Mitä katsotaan, että siitä oikein tulee. Ja tota niin, nyt ainakin ollaan saatu pisteitä johtaa, me saatiin pudotettu muutama tyyppi, me voitaisiin ostaa jotain kohta Ja tota niin, en kerkeä nyt katsomaan, voi ei ikään kuule, että kerkeä katsomaan, ehkä sä kerkeä sitten myöhemmin katsomaan uudestaan. Esimerkiksi katsoa sen roundi sitten, kun tosiaan pelataan tota noin, niin äh, neljällä joukkoilla. Se on varmasti mielenkiintoista, Mua ainakin kiinnostaa aika paljonkin. Aika paljonkin, mä en ole koskaan nimittäin pelannut sitä karttaa, äh, mä itse tein sen kartan kyllä, mutta, mutta en tiedä miten se toimii, sen näkee sitten, kun peli alkaa. Äh, tai kun se kartta siis tulee toisin sanoen. Mutta nyt yritän niin yritetään me saada pisteitä tässä kohtaa. Ja tota niin, ups, okei okay, mä tipuin. Mä tipuin vaan. Tipuin vaan, mikä peli taas. on? .net. tosiaan, Crit PvP on kyseessä, uh, Minecraft on peli, jos tota noin, peliä ei tunnistanut. Ja tota noin, niin, uh, joo, katsotaan mitä tästä tulee. Tänäkään hiukan, hiuka näyttää pätkivää, mä en tiedä johtuuko siitä, että täällä on tällä hetkellä tosi paljon väkeä vai johtuuko siitä, että tuossa että oli totani, jotain muita juttuja vai no, sen näkee sitten. Sen näkee sitten, miten tulee käymään, joten, joten joo, sairaasti väkeä, jep, joo, siis täällä on ihan sairaasti täällä paikalla, nyt jo väkeä niinku streamissa sekä tota, niin, pelissä ja joka puolella, joten katsotaan, katsotaan, miten tästä tulee käymään, että kestääkö, kestääkö taaskaan serverit, kun se aina on, serverit aina on silleen, no, elkää, onko niin paljon väkeä tai jotain, ja sitten, sitten, niin ne surustuu ja tälleen, mutta otetaan me joka tapauksessa nyt tollanen, ja katsotaan, me ollaan pelissä, katsotaan, minne me päästään menemään, ja tota noin, niin, um, joo, tosiaan, ei mitään, ei mitään, totta kai, slingograd. Tänne tosiaan, jos joku, joku vielä sitä miettii, että mikä on serveri, niin se on slinkucath.net. Tänne pääsee. Tänne pääsee mukaan tosiaan. Ja tota, katsotaas nyt, Täällä on tällä hetkellä, mulla on 60 äh, euroa tällä hetkellä se ei riitä vielä joten me jatketaan siinä tapauksessa vaan totani, eteenpäin ja katsotaan, äh, saanko me tästä hakattu ketään. Ei saatu, joten voi vitsit. Voi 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 voi, en pääse, ikä kuule pääse, tota niin, mutta, mutta joo Tän pitäisi olla Crit PvP 20, miksi pitäisi olla 20? Mul näyttää et on, tota 40 katsoja, okei okay. mulla itse asiassa tällä hetkellä näyttää et on 200 katsoja, se oli jossain kohtaa rikki, mä hyppäsin josta just alas, voi vitsit Onnea peli, kiitos Öö, uh, Mun mielestä oli jossain kohtaa tuo youtube juttu rikki silleen, että se ei suostu päivittää sitä En mä tiedä, nyt päivittänyt sitä, mutta Sanokaa, onks teillä tällä hetkellä silleen, että on 200 karttaa, onko tää sun kartta? Itse asiassa, tääkin on mun tekemä kartta, kyllä. Nää suurin osa näistä totani, jutuista on mun tekemiä karttoja, mutta Kautta, niin se 4v4 on niinku se the mitä me nyt ollaan niinku Toivottavasti pääsemässä jossain kohtaa kokeilemaan Joten katsotaan, katsotaan päästäänkö Päästäänkö milloin sitä kokeilemaan Ja juostaas me nyt tästä näin ja katsotaan Nyt on vapaa tilaa, vapaa tilaa Mennään tästä niin suoraan vaan täysillä Täysillä mennään, kattokaa, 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 vapaa, vapaa Jos yes, me päästiin ja saatiin piste 17-14 tällä hetkellä Joudutaan, katsotaan että mitä tästä tulee käymään, että op saatiin hakattu yksi tyyppi, ettei se mennyt tonne noin. Ja sen jälkeen taas violetti. Totanani, me saatiin yksi tiputettu, tosiaan violettia tarvii Ja kaksi pistettä, jonka jälkeen me pitäisi päästä totanani, voittoon. Joten katsotaan juosta tästä näin ja olla silleen, että yksi pisteenä, yksi pisteenä, yksi pisteenä, katsotaan mitä käy. 220, totanani, siellä on tällä hetkellä. Joo, voitettiin, näin se oma hoituu. jees, katsotaan jos päästään edes uuteen karttaan nytten. Onks täällä uutta karttaa? Mä en tiedä onks toi hiakka kuviot sitten se uusi kartta. No, kokeillaanko kokeillaan, se, se, jos porukka valitsi sen, mutta ei näytä siltä, että ne halusia, joten voi vitsi, ei sit mennä siihen. Ei sitten mennä siihen, ei sitten mennä siihen. Tota, mennään sit sivilisaation siinä tapauksessa. Kautta join, ja tota noin, niin, Katsotaan, katsotaan mitä tässä tulee käymään, jos ei pääse tuonne. Ja tosiaan se on joku hiekkakuviot kartta. Mä en taisi varmaan, onko se toi perus vai onko se niinku, uh, onko joku eri nimi, koska mä en tosiaan ole pelannut sitä. Tö, mutta, mutta eiköhän se selvii sitten, kun niin, totena, niin pelataan ja katsotaan, katsotaan mitä tulee käymään. Tämä pitäisi olla semi nopea tän. Oh, hups, mä vaan hyppäsin alas suoraan. Tää pitäisi olla, tota, niin, um, Ihan nopee. Uh, mikä se kommento on, milla, uh, vip annetaan? Onks se mitä väliä, mill, mikä se kommento on, totani, ei se, ei se teidän, mieltä pitäisi painaa, mikä se kommento on, koska te ette kuitenkaan sitä kommentoa käyttämään. Se annetaan sitten, sitten totani, kommento, tai se annetaan sitten vip jos ja jos haluaa. jos tosiaan nyt haluaa mukaan peliin ja tää peli on jo täynnä, niin mahdollisuus siis on ostaa jäsenränkki, uh, kun liittyy totani, kanavan jäseneksi, joten sitä kannattaa miettiä, jos sellainen kiinnostaa. Ja on niin, no tosiaan maksu oli siis, se olisi 5 euroa. Totani, No, niin mitä, mikä, millä pääset tosiaan peleihin mukaan, saa tänne näin tosiaan jäsenrankin itselleen sitten liittyy diskokonnaksi, niin öö... Sillä pääsee tosiaan sitten servereihin, <tos> opettelee parkouramaan. Joo, pitäisi varmaan, mä nyt vaan niin jostain sitten menen suoraan, vaan suoraan koko ajan voidin, joten ehkä mä keskityn siihen, että mä, mä, nyt teen totani, kunnolla ja pääsen tästä näin eteenpäin. Me ollaan melkein jo melkein jo kuitenkin voitettu tämä matsi silleen, että täällä on tosiaan tota, saatu jo 12 pistettä, jota juosta tätä näin täysin läpi vaan. Ja okei, okay, kelpaa, kelpaa, kelpaa tolleen. Nätti, mahtavaa, otetaan uusi yritys samalla tavalla, juosta vaan tästä näin rauhassa. Ei mitään ongelmaa, ei mitään ongelmaa, ette vaan tuu kiusaamaan mua. aha, aha okei. Okay. Mut työnnettiin tonne noin. Mä oon hankkinut jäsenen ja vipin. Mahtavaa, mahtavaa. Pääsenkö mä pelaamaan? Maiju, totta kai. tota niin onks sulla, sulla pitäisi olla täällä ränki se tarkoittaa sitä, että sun pitäisi päästä tänne pelaamaan. Mä en tiedä, mitä että näin paljon nyt lagittaa, mutta toivottavasti on vaan väliaikaista. Ainakin mä toivon näin. Ja tota noin, niin, joo. Mulla on jäsenrankki, mutta en pääse heti. Okei, toi on jännä. Ehkä tota niin, sigur, onko sigur paikalla? Mä en tiedä, onko sigur paikalla, mutta tota mutta se voisi niinku selvittää sen, että mistä sit johtuu. Katsotaan, onko tää nyt vaihtoehtona? Täällä ei nyt ollut vaihtoehtona. Hetkinen, mä en saanut äänestettyä. But, mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Miksi mä saanut äänestetty ollenkaan? En mä ymmärrä, okei. Okay. Uh, joo. No, ei siinä mitään. Sitten joka tapauksessa mennään kautta join ja katsotaan, katsotaan tota, niin mitä tästä oikein tulee. Ja Revilotto, hei! Tervetuloa taas oli diskokonna. konna. Uh, tota, halo, alkaako tää peli ollenkaan? Mm, mä arvasin, että tässä käy tälleen, että tää koko juttu on rikki. Aina kun tota, niin. Tervetuloa tosiaan revilottua erittäin paljon. Aina kun Slinkokratsissa tulee jotain päivityksiä, niin musta tuntuu, että ne on aina rikki. Mä en tajua, miksi nyt voi testata silleen, että ne ei olisi rikki, mutta uh, mennään nyt kautta hubiin kuitenkin ja kokeillaan mennä takaisin. Aha! Okei, okay, tässä saattaa vaikuttaa asiaa, mitä varten ja, niinku, asiat on rikki, kun tässä on koko ajan porukka ja sairaasti tos noin täynnä toi on. Ja katsotaan, mennään jos me tuohon noin niin, Miksi mä pääsen sinne? What? Hello? Hello? Öö, tota, already connected to server. Okei, okay. kautta hubi, olet jo hubissa. Ööö, no mennään tuohon vanhaan normaaliin sitten. Siitä tapauksessa vanhaan normaali grip. Miksi täällä on tällainen kartta? What? Miksi täällä on tällainen kartta? Okei, okay, ei mitään käsitystä. Nyt taas, nyt taas. Hei, kaverit, miksi täällä on pääsiäiskartta? What? What? What is this? Mä en ymmärrä. Mutta hei, tervetuloa Busseem. Tervetuloa tota niin miekonnaksi. Mä oon uusi tyyppi itse asiassa. Busseem on täysin uusi. Tosiaan hei, tässä kohtaa ehkä on hyvä mainita myös sellainen juttu. Ja nyt hei, jos porukka ostaa tosiaan näitä jäsenyksiä, niin mulla on tulossa siis tässä, tää on viimeinen viikko, kun mä oon striimaamassa, niin mulla tulee sen jälkeen striimitauko. Mutta älkää hätäälkää ihmiset, jotka ostaa jäsenyksiä. Nimittäin te saamaan sitten ekstra Ekstra, tota no niin, onko se sit kuukausi riippuu kuin pitkään mä oon tosiaan tauolla. Jos mä oon kuukauden tauolla, te tulette saamaan ekstra kuukauden jäsenyyttä. YouTubessa se ei tule näkymään, mutta tota niin, tota niin, esimerkiksi jos serverillä saatte rankin, niin se tulee tosiaan pysymään sit kuukauden pidempään. Eli periaatteessa jos nyt ostaa esimerkiksi just minä niin sä tulet saamaan sen konnan ränkin kahdeksi kuukaudeksi käytännössä. Joten, joten, todellakin, jos nyt haluaa ostaa, niin nyt on mahdollisuus se tehdä. Kannattaa se tehdä. Ja tota no niin, joo, nyt mä oon vähän näin vanha screenissä sitten, kun toi uusi näköjä. näköjä ja hajos täysin ja tota niin katsotaan, kyllä me yritetään päästä takas siihen tota niin toiseen, toiseen gridiin, kunhan tota niin se tuosta noin äh, käynnistyisi toivottavasti, katsotaan nytten, päästäänkö me nyt, niin me päästiin tänne, okei, okay, nyt on näyttää toimimaten kautta join, mennään uutestaan ja tota, äh, katsotaan, toimiksta ei, kun tää koko peli näköjään ha on hajonnut, okei, okei, okay. okei, okay, okay, no siitä box me mennään vaan tuohon noin vanhaan ja tota, oh, voi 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 voi, toivottavasti tota, niin siellä paikalla, se voi korjata sen nopeasti silleen, että, että siitä päästään, päästään sitä pelaamaan jossain kohtaa uudestaan. Ja tota noin niin. Öö, jos se nyt tosiaan oli niitä tuusi tyyppejä, kenelle ei ole sitä ränkkiä, esimerkiksi Revi joka itse asiassa liittynyt nyt siis diskokonnaksi, ja öö, tää toinen kaveri, oota oota oota, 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 mä katon kohta, mä katon kohta, mä. äh, en ehtinyt mennä maaliin. Ja tota niin, jos teillä tosiaan on pelinimet, jolla, jonka mä voin lisätä sitten jäseneksi tänne näin, niin kertokaa ihmeessä siitä, pääsenkö mukaan, pelinimi on Chrisu11, sullakin pitäisi olla kai, tota niin, jo toi, tota noin niin, Öö, jäsenränki, jolla silloin pitäisi päästä mukaan. LP user, öö, krisu11, mä en tiedä mitä toi kuuluu laittaa, onko se jotenkin tälleen vai, vai onko se jotenkin, että info, onko se krisu11, info, en mä edes muista mitä toi menee. Ja jos joku tietää mitä toi menee, niin kertokaa ihmeessä, ihmeessä tota, niin siitä. Ja tota, mm. niin mahju, hei! Mahju päiv päivitti minne konnaksi oman ränkinsä, hei! mahtava kuulla, tota, niin tervetuloa Tervetuloa tai tota no, niin, ää, terve, meno, ei se nyt meno ainakaan, en minä tiedä mitä pitää sanoa, mutta mä ajattelin, että oot leittänyt minekonaksi, tervetuloa minekonaksi, siitä ei tosiaan ilmoitusta ikävä kyllä tohon noin tulee joten, koska päivityksistä YouTube, YouTube ei jostain syystä ilmoita noita, mutta mä ajattelin, että porukka niin, niin, liittyy, liittyy, liittyy ja liittyy, ja tota noin, niin mulla on muuten aika monta juttu, mitä mun pitäisi olla täällä vielä auki vähän paremmin, oottakas, ihan sekunti, ihan sekka, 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 mun pitää laittaa Tuosta sivumpaan toi jotta, tuolta noin noin. Ja tota noin niin, uh, mä voisin itse asiassa laittaa samalla myös tuolle Chigurille, viestiä, että, uh, että tota tulee tonne, tonne, tonne. Uh, juttuun, pistetään tonne, että näin, okei. Okay. Joku kysyi, että missä se neljä tiimi juttu on. No siis niin, mäkin olisin ollut sitä neljä juttu, mutta sanotaanko, että mulle luvatti, luvattiin, että neljä tiimi juttu toimii, mutta kuten tavallista, niin se ei koskaan toimi, joten totana, niin sitä varten. Sitä varten meillä on nyt täällä vanhassa kriisissä, täällä tosiaan sitä 4 v 4 juttu ei ole, koska mä sanoin, että hei, mä tiedän, että toi, teidän päivitys menee rikki, joten voitteko tehdä silleen, että sit kun se menee rikki, niin mä pystyn pelaamaan tätä vanhaa kuitenkin gridiä, niin, tota, niin ne nyt teki silleen, että tosiaan nyt sit pelataan tätä vanhaa gridiä niin kauan, kunnes ne saa sen korjattua ja katsotaan, katsotaan, saako ne koskaan sitä korjattua. Ja tota noin niin, kauan liikeistä ja live aina tunnin. Ja Oho. tota noin niin, äh, uh, katsotaan switchit. Mun piti katsoa nyt noita tosiaan noita ränkkejä ja toiveita ja muuta sellaista jäsenyyksistä, että kuka siellä nyt oli ja mitä. Ja äh, uh, sillä tavalla, ja itse asiassa, joo okei, okay. uh, toi mun pitää itse asiassa ottaa tuolta pois nopeasti noin. Mahtavaa. Ja jatketaan, jatketaan matkaa ja katsotaan mitä tästä tulee. Tuli se 4, -4. No tässä vanha se ei voi tulla tosiaan sitä 4, 4 joten se on vähän, se on vähän ikävää. Mä oisin kanssa toivonut, että päästä sitä päästään testaamaan. Varmasti päästä jossain kohtaa testaamaan, mutta katsotaan, katsotaan tota, niin jos se. Chikuri jossain kohtaa paikalle. Paikalle löytää, niin se tota, niin, uh, tulee sitten. Nyt pitäisi toimia kuulemma. No mennään sitten samat ja siihen, koska tota, no, niin, uh, me kuitenkin sitä, sitä halutaan, joten juosta tänne näin. Tosiaan nytten Grid PvP 2. Katsotaan, katsotaan tota, niin toimiiko. Meillä on yhä tää kartta, mutta se ei haittaa mitään. Me mennään tää karttaan ja toivotaan, että seuraavaksi tosiaan muistakaa, jos haluatte sen 4v4 v4 kartaa, niin äänestäkää tosiaan sitä hiakkakuvio karttaa. Uh, katsokaa, että jos siellä on jotain muuta, niin uh, sillä pääsee tosiaan. Tosiaan sit messiin ja tota, Noin, niin, uh, jos Sigur sä nyt oot siellä paikalla, niin sä voisi saman myös tonne, että esimerkiksi oliko se Krisu jäsen täällä näin, jos se oli, niin sen pitäisi päästä täysiin servoihin, jos ei se pääse, niin selitä sitten Sigur, miksei täysiin servoihin jäsenet pääse, ja tota noin, niin, joo, um, joo, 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 ei kai siinä sen enempää. Uh, voisitko pyytää Chikuria tekemään minullekin thumbnailia ja jos se vain mitenkään onnistuisi? <laughs> no siis tota, niin mä luulen, että Chikurilla taitaa olla tota, Chikuru taitaa olla äh, työssäkävä ihminen, joten jos thumbnail ei halua, niin musta tuntuu, että siinä on joku tyyli hinta. Mä sanoisin, että onko se joku 20, 30 per thumbnail vai enemmänkin, en mä ihan varma. Mutta to tosiaan, totani, jos sellaisen haluaa, niin... Äh, tässä ei ole mitään järkeä tässä pelissä, josta on oikeasti tällainen, että tässä vaan lentelee väki, joten... Totani, äh, jos Chikuru saisi sitä pelaajamäärää sitten alemmas, koska, koska tämä ei selkeästikään tällä hetkellä, hetkellä toimi, Joten, joten joo, Uh, hiekkakuvio. Tai se uu, vanha varmaan näköjään pilvet kartta tuli, joten mä en tiedä miksi ihmiset nyt sit äänesti pilviä, vaikka hiekkakuvio piti mennä, mutta, mutta ei saittaa. Uh, sen nimen siinä neljä tiimipelit pitäisi olla, uh, että sen nimen erottaa. Jep, joo, mun mielestä siinä pitäisi olla joku sellainen juttu. Tota, Neljä pelit pitäisi olla sen niminen, nimen erottaa. Mä en ymmärtänyt nyt tuota koko juttua, mitä sä sanoit, mutta jos tää nyt on tällainen, että tässä oikeesti tota, niin vaan kaikki lagaa eteenpäin, niin sit mä luulen, että tässä ei ole mitään järkeä pelata tätä, vaan me mennään mieluummin sit sitten siihen vanhaan. Vanhaan tota no, niin gridiin, mutta, mutta joo, mä voin vähentää peliä. No peli päättyy just äsken, joten mennään sitten hubin kautta, niin toi varmaan vähentää. Vähentää ton pelaajamäärän, koska tosiaan toi on vähän ikävää, että tässä on tollanen, tollane, että tota no, niin, ää, siinä. Siinä tota toi juttu alkaa. Hypätään mesiks aikaa vaikka tonne totani, toiseen matsiin ja katsotaan, katsotaan mitä siitä tulee. Kautta join ja niin toivotaan, että, että totani, toi alkaisi toimimaan tässä, tässä kohta niin päästään sitten tosiaan peliin, peliin totani, niin kokeilemaan tota ja, ja tota noin hakemaan pistettä, hello, sinne tipu, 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 tuo, tuo pikkuinen, hei hei, hei hei, ei tippunut, okei, okay. okei. Okay. Siis se neljä tiimi pitäisi erottaa nimestä. Okei, okay, okei. Okay. Mikä se nimi sit on? Mä ainakin siellä oli jo hiekkakuvia karttaa, mutta se ei sit varmaan ollut se, mutta toivota toivotaan nyt, että se sit ainakin tulee meille jossain kohtaa vaihtoehdoksi, koska se on ikävä, jos sitä, sitä ei tule vaihtoehdoksi. Toisaalta jos meidän pelaajamäärä on niinku, mitä se sit onkin, niin siinä voi käydä silleen, että sit se on ihan turha, että jos pelataan nelipeliä, koska siinä ei, tai siinä ei tuota, niin, tuu joukkoja siihen tarpeeksi väkeä, mutta katsotaan, katsotaan mitä. käy. Toisaalta se on ehkä ihan kiva, että on vähän vähemmän tota, niin juttu. Hiekkakuviot, neljä tiimiä on sen nimi. Okei, okay, okei, okay, mahtavaa. Mahtavaa, mahtavaa. Jos siellä tosiaan oli nyt jotain niitä jäseniä, jotka ei ole vielä sitä rankki, mutta haluaa sen rankin, niin silloin kannattaa laittaa tota noin, uh, nyt tonne chattiin viestiä, niin mä pistän teille niitä rankkeja sitten. Ja tota noin, niin uh, joo, katsotaan. Katsotaan, mitä tosta oikein tulee. Nyt pompitaan täällä näin ja Siku varmaan ilmoittelee sitten kun tota noin, saaks mä sen konna-rankin? Joo, LP, mikä sun, sä olit ADHD laama, eiks niin? Kautta LP, user, parent, add, uh, user, mä luulen, että on kohta tulee ADHD laama, parent, add, Konna? Noinko? Joo, nyt sun pitäisi olla konnaränkki. Kerro ihmeessä, jos ei oo tai on, niin, tota niin se on loistavaa, että onnistuiko mä sen noin? Onnistuiko mä sen noin helposti laittamaan? Onpa tänään modeja paljon paikalla. Vähennetäänkö sitä pelaajamäärää? Joo, pelaajamäärä tosiaan vähennetään. Chikur sanoi, että se vähentää sen nyt, joten mä oletan, että se on kohta tulee tänne ja sanoin, että nyt se on vähentänyt sen. Mutta mä en tiedä kuinka osin menee, että, toto, niin, että, se vähentää sitä. Tiput koko ajan niin reikin. Jep, se johtuu siitä, koska mä luen koko ajan chattia, niin, tota, niin mä vaan juoksen, juoksen täällä näin ilman, että mä edes katon tätä tuota peliruutua, joten se on se syy, mitä varten mä tällä hetkellä tipun noihin reikiin. Nyt se käynnistyy uudelleen. Okei, mahtava. mahtavaa. Mahtavaa, mahtavaa, mahtavaa. Um, totta noin, niin katsotaan sitten tosta noin. Mennään, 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 hakataan sub nytten. Öö, ja katsotaan, okei, sen pitäisi olla nyt käynnistynyt uudelleen. Mennään katsomaan kautta hub, pääsikö sinne nytten. Olisiko siinä nyt silleen, että sinne tosiaan pääsee väkeä. Katsotaan, kuinka paljon sinne mahtuu tosta noin. Siellä on tällä hetkellä 17 pelaajaa. Ja hypätään sinne ja katsotaan. Tästä lähtee kautta. Tajoin. ja tota noin niin, olisi se kiva että tänne tulisi nyt se uusi kartta Mutta ei ainakaan vielä ole tullut joten Joten no katsotaan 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 Nyt hetki aikaa kun täällä tota noin Liittyy porukkaa peliin niin tää voi olla että hiukan lagaa Mutta sitten Sit kun tänne on tarpeeksi väkeä liittynyt Niin mä luulen että siinä kohtaa sitten tää laki pitäisi myös loppua Joten Joten älkää hätäälkö siitä nytten Tässä odotellaan varmaan minuutti kaksi Niin mä veikkaan että sitten Sitten todennäköisesti ainakin laki on vähentynyt nyt Joten Joten katsotaan mitä käy Toivotaan Toivotaan parasta pelataan pahinta. Ähm, ja tota noin niin, mitä siilit voi? siilit voi hyvin, siilit voi hyvin. Mä en tiedä, missä mulla pitäisi olla siilejä, mutta sanotaanko, että mä en oo niitä nähnyt, joten se varmaan tarkoittaa sitä, että tuota noin, ne voi sitten erittäin loistavasti. Ja tuota niin katsotaan, saadaanko me nyt hankittu meille pisteet tästä näin kotiin, noin, ei järjetty. Ei järjetty, me ei järjetty hankkimaan pisteitä kotiin. 4 4 on floppi, näinkö luulet, näinkö luulet? Mä en tiedä, mä en tiedä. Hyvä maju, että sul tuli nyt se ränkki, loistavaa. Loistavaa, loistavaa. Ja totonani, wow, mitä ihmettä tapahtui äsken, mä en tiedä. Mä en tiedä, mitä tapahtui. Uh, ja katsotaan nyt tästä näin juosta. Juosta vaan läpi ja katsotaan, ei päästy. Ei päästy minnekään. Voi voi. 4 tiimi, kaikki tarkoittaa Slingonin tiimi todennäköisesti. Ei siinä ole mitään järkeä tarkoittaa, ei siitä hyödy mitään, että tarkoittaa yhtä tiimiä, joten en mä usko, että ne tarkettaa silleen, mutta ei sitä koskaan tiedä. Ei sitä koskaan tiedä sen näkee sitten. Hiakakuvia täänestäkään sitä. Jep, joo, just näin. Just näin, just näin. Okei, katsotaan nyt. Nyt tästä, katsotaan, onko tämä nyt. Hiakakuvia. No niin, mennään siihen nytte Katsotaan, onko tämä nyt se. Mä vähän veikkaan, että ei ole se, mikä on sitten vähän surullista, mutta koska joku sanoi, että siinä pitäisi olla hiakakuvia 4v4. Mutta kohta selviää. Tämä on tää vanha. Okei, voi voi. Voi voi. No sitten me mennään joka tapauksessa tää vanha. Mä en nyt tiedä, miten tää niinku, pitäisi toimia. Mulle ei ole kerrottu, miten se toimii, mutta 4 on hauska. Jep, mäkin haluisin, päästä kokeilemaan sitä, mutta kun sitten, tota niin, tässä on vähän se juttu just, just että, että että kun ihmiset ei, niin sit, tai että se ei kuitenkaan tule vaihtoehdoksi, vaikka sen pitäisi tulla, mutta en tiedä. En tiedä, en tiedä. Katsotaan, katsotaan. Kyllä tää tästä menee, tää kun menee läpi tää peli, niin sen jälkeen voidaan katsoa, että jos se sieltä tulisi, mutta, mutta katsotaan. Mut kiva kuulla, että se kuulema on oikeasti hauska. Ostin sen 10 euron ränkin, mutta en saanut sitä. Öö, siis missä? YouTubessa vai jos sä YouTubessa ostit, niin todennäköisesti et oo ostanut. Ja jos sä ostit sen slingokrätsissä, niin voi olla, että siinä menee hetki, että se totani, aktivoituu. Joten totani, se on sellainen juttu, että tota, joo. Jos sä, YouTubessa oot ostanut sen ja et saanut sitä, niin mä luulen, että se ei vaan oo sitä, niin sitä jostain just on rekisteröitynyt, joten sä et todennäköisesti vaan ostanut sitä, joten sit se kannattaa vaan tehdä uudestaan. Mä en ole kertakaan vieläkään kuullut mitään tarinaa, että kuka olisi ostanut sitä kahta kertaa ja niin maksanut tuplasti siitä, joten kannattaa, kannattaa sekata, että laitoitko kaikki maksuasiat oikein ja muuta sellaista. Mä veikkaan, että, veikkaan, että siinä oli joku tollanen, että sitten se ei ollut oikein tai muuta sellaista. Se mappi vaan ignoraa Slinkonia. No niinpä, mikä juttu, se vaan ignoraa mua. Mä olisin päästä vaan näkemään, että millainen se on. Mä haluisin vaan nähdä millainen on 4 v 4 Tota no niin, peli Mä kyllä se tässä näin varmasti kohta puolin tulee Yllättävän nopeasti nämä matsit nyt on mennyt kyllä Ja tota mä en oo ehtinyt edes ostaa paljon mitään missään kohtaa Joten, joten siinäkin mielessä wow, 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 yes Haha, <coughs> me saatiin piste Toi oli, kiitos boostista, mä oisin nimittäin kuollut tohon noin Jos tota niin, mä en oo saanut sitä boostia Mutta tyttö, katsotaan tosta Ops, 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 okei okay. kaikki hyvin, kaikki hyvin, kaikki hyvin No niin, oska sinne, okei okay. Ostetaan tosta, tosta on nyt jotain vähän miakkaa ja sellaista. 4v4v4, no joo, siis joo, Ymmärrätte kuitenkin, neljän joukkojen peli, mä en tiedä vaan mitä se pitäisi sanoa, Onko se niinku 1v1v1v1, tai joka tapauksessa niinku neljän joukkojen peli, niin sitä me odotellaan tällä hetkellä, ja sitä me toivotaan, että löydetään jossain kohtaa, ja tota noin niin, joo, haluatko kuulla kivaa uutisia, kerro imes mikroautolle, mikä on kiva uutinen, mikä on kiva uutinen, tota noin niin, jos ole sua näkynyt hetken aikaa, ehkä toisaalta nyt oli viikonloppu, mä en muista sitä kauemmas oikeastaan ollenkaan, joten se voi johtua siitä. Mutta kerro ihmeessä hyvä uutinen, niin totani, me saadaan, saadaan tietää hyvä uutinen. Oot sä, totani, ää, saanut opiskelupaikan, oot sä, tota, saanut pikkusiskon, oot sä itse raskaana, oot sä, tota, ää, päässyt koulusta läpi, alkoiko sulla kesäloma, vai, vai mitä ihmettä? No ei ollut kivaa, ei ollut kiva uutinen. Voi ei, ikävä kuulla, ikävä kuulla, ikävä kuulla. Toi on, toi on ikävää, mutta sellaista, sellaista, se välillä se elämä on. Vai että kiva uutinen. Jos sä perustelet mulle, miten toi oli kiva, niin sitten mä tota näin, voi hyväksyä sen, mutta muuten en hyväksy. Osta armorit, voi ostaa. Ostetaan, ostetaan, tosta noin. Mä aika halvat armorit, ei mulla ollut varaa oikein muukaan, joten mennäs katsomaan sitten. No niin, lennä sinne. Lennä pois! Lennä pois! Lennä pois! Ei sitten, älä lennä. Ala lennä, ala lennä. Opa. Ei, come on, mikä juttu. Voi, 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 voi. En saanut poltettua. Mitä et saanut poltettu mua? Mä... Ah, e A, EA. Nice, e, A. Nätti. Mä arvasin, sä laitat kommenttia. Mä näin, mä näin itse asiassa tuolla noin YouTuben kommenteissa. Tuota noin, niin sä sanoit siellä niin, kom niin videon kommenteissa jo tuota, samaa. Mä en vaan ollut varma, että oliko se sää vai oliko se joku muu. Koska mä yritin edes kohtaa polttaa muitakin tyyppejä, mutta joo. Hyvä tietää, hyvä tietää, että, että se oli siis sinä. Mä en ehtinyt vastata siihen, kun en mä oikein tiennyt, mitä mä vastaan siihen. Vastaanko mä siihen, että oot sä E, -a? vai mitä, koska sä et sanonut sinne, että sä oot EA, niin en mä sit se olisi ollut silleen, anteeksi, kukaan ei E, ei, en mä tiedä. Eh, sorry, me, me, me vaan pois. Me... Ei, come on! Antakaa meille nyt se kartta! No! Moi, voi. moi, voi voi voi. Voi voi. Jaa, no toi on hyvä peruste kyllä Ehkä, ehkä, en tiedä. Kautta join. No kyllä me kohta päästään, kyllä me kohta päästään. No hätä, no hätä. Kaikki hyvin, kaikki hyvin. Uusia karttoja. Tuota, niin tehdään grid restarti. Ai tähänkin gridiin vielä. Tää. Niin mä en varma puhuks tästä vai puh puhuks se tuosta toisesta gridistä, mutta, mutta katsotaan, kohtaan se selviää. Kohtaan se selviää. Aha, mä tiputtiin, mä tiputtiin, Missä pelaat? Slinkograd.net. net. Ää, laitetaan versio, jossa pitäisi tulla neljän tiimin mappi tavallista todennäköisemmin. Okei, okay, cool, nätti. No niin, no mennään sitten sitä paikassa hubiin. Mennään hubiin ja totta, niin toivotaan, että tosiaan se tulee sitten ja öö, hypätään me siksi aikaa toisen toiseen gridiin. Toisaalta tuo ilmoitus oli vähän hassu, että se ilmoitti, totta, niin, että, että miksi se ilmoittanut sitten, että se tulee siihen grid pvp 2 karttaa Ja katsotaan sitten tonne mennään, mennään klassinen ja niin katsotaan katsota, mihin siitä tulee, eli kautta join. Mun mielestä toivoisi olla suoraan vaan silleen, että se toinen on sellainen, että se on vaan 4v4 ja toi toinen on 2v2, mutta... Mutta eikä siinä tosiaan, Slingo, hopp! Slingo kertoo, tosiaan palvelin, haluaa. Haluan sen uuden kartan, kyllä te kohta saatte sen, kohta saatte hei. Kohta, kohta, kohta. S Sikur tulee sitten taas ilmoittaa tai sitten tulee ilmoitus sit, kun se on resetannut. Joten let's wait for that. Joten joo, ei kai siinä, ei kai siinä. Hapa, tää ö, kartta, joko lakaa tosi paljon tai joo, tää kartta lakaa tosi paljon. J joo, oho, mä sai piste just. <hah> Okei, okay. nätti, nätti, wow. Okei, okay. kaikki hyvin, kaikki hyvin. Voitko pelaa murri? En pelaa murri, kun me pelataan tota noin, niin, tätä. Tässä on tarkoitus yhteen saada se uusi kartta ja katsotaan millainen siitä oikein tulee. Ja tota niin, hakata sut nyt siitä. Niin, nyt me ollaan tosiaan taas siinä vanhassa gridissä. Hää, taas on taas grid versio 4.0 ja toi toinen on grid niinku 2. Niin mä en ymmärrä, mä en ymmärrä miten se oikein toimii. Millainen se 4 on? No niin, siis se on tota niin... Onko se 4v4 nyt, mitä mä... Saanko mä sanoa 4v4? Onko se ok teille? Te ymmärrätte, että se on niinku neljän tiimin kartta silloin, kun se on silleen, että, että 4v4. Ja periaatteessa se on niinku 1v1, v 1 v 1 Mutta, en mä nyt tiedä. En mä nyt tiedä, mikä IP osoite on craft.net tosiaan. Sillä pääsee. Tossa se näkyy oikealla. Oikealla näkyy, mä en pysty näyttämään sitä. Pystynpä, kattokaa. oo oh, tuolla, tuolla, kattokaa. Tonne mä katon. Tuolla. No, siellä se on sinne kun menette, niin sieltä pääsee tosiaan. Ja tota noin niin, kuinka pääsisin pelaamaan sinun kanssasi? Tosiaan, no tänne pääsee nyt, just mä kerran mitä pääsee. Linkograd.net, niin tänne pääsee messiin pelaamaan. Sillä tavalla pääsee mukaan pelaamaan. Ja tota noin niin, joo, eikä siinä. Siinä, siinä, siinä. Tos Linkani pisteen takia sitä aletaan syyttää häkseistä. Tää? Missä aletaan syyttää häkseistä? En osaa sanoa, mistä puhutaan, mutta mä tiivun koko ajan. Mä katon koko ajan chattiä tällä hetkellä, että tuleeko niitä jotain ilmoitus, että se voisi toimia, mutta, mutta mä en tiedä. Mä en tiedä, onko se siellä. Koska pelat survissa? Katsotaan, katsotaan, en tiedä. En tiedä vielä, milloin pelataan seuraavaksi. Ää, mutta joka tapauksessa, niin me tässä näin sydänkartassa. Pompi taas tässä näin menemään ja ei päästy minnekään. Voi, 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 voi. Voi, voi, katsotaan. Okei, katsotaan nyt. Kautta hub. Oisko se nytten resetannut? Öö, mä en pysty liikkua. Pystynpäs hyvä. Katsotaan nytten, Hello! Mahtavaa. No niin, nyt täällä on varmaan sitten. Nytten, no niin, kautta join. oisko nytten? Grid PvP2. Tosiaan, tulkaa myös sitä enää, jos haluatte, haluatte päästä tosiaan taistelemaan. Totta noin, niin, öö, 4v4 juttujen herruudesta. Siellä on nyt uusi versio. Yes, mahtavaa. Mahtavaa, mahtavaa. Viiden voitti please. Antakaa meille äänestys, missä on hiekka kuvio. Tää? Onko se tää sitten? Mä veikkaan, että se on tää nyt. Toivottavasti. Koska jos ei se on vieläkään tää, niin on se vähän outoa. Paljonko täytyy donaa, että tuut pelaamaan mun kanssa tunniksi? Tunniksi. Olisiko vaikka niin, äh, 50 aika hyvä idea. Totana, en mä tiedä, kinkonnat, niin en mä niittenkään pelaa kyllä. Niin, niin en tiedä. En tiedä, en tiedä riippuu vähän milloin, mutta äh, siis sanotaanko näin, että tunniksihan pääsee sillä, että sä liityt jäseneksi, niin ei mä tuu sunkaan yksin pelaamaan, mutta streameissä tosiaan pelataan välillä just tuolla noin, totona noin, äh, muualla, niin, niin sillä tavalla se tulee, mutta ei tullut vieläkään toi, joten vitsit, vitsit, on tääkin kyllä. Tääki kyllä, on tääkin kyllä, on tääkin kyllä. Yksi työmaa. Käytä sitten, päästä päästää nyt nopeasti läpi ja päästää sitten uuteen äänestykseen. katsotaan, jos sitten. sitten, vaikka saataisiin se uusi kartta. Öö, se on se toinen, se on se meriblokki kai. Eli se koko blokki, tää. Se on se toinen, se on se meri... Tää, mikä meriblokki? Mä en ymmärrä, mä en ymmärrä, mä en ymmärrä. Vai koko blokki siis? Ei koko blokki se varmaan tarkoitti, en mä, en mä tajunnut mitä toi nyt meinas. Meinas tolloin, mutta eikä sa haittaa, ei kai se haittaa. Voiko SlingonCraftia pelata ilman jäsenyyttä? Kyllä joo, voi! SlingonCraft.net on tosiaan palvelimen osoite. Tänne pääsee tosiaan kaikki pelaajat, ei tarvi olla jäsenyyttä. Ainoastaan siis jäsenyydestä hyötyy sen, että jos serveri on täynnä, niin silloin pääsee mukaan. Jos totana, niin, äh, tot on muuten totana, niin, joku tietty maailma täynnä, niin sinne pitäisi päästä tosiaan mukaan. Ja tälleen, jos sulla se jäsenyys on. Mutta äh, SlingonCraft itsessään ei ole koskaan varmaan ollut täynnä. Joten tänne kyllä mahtuu, mahtuu väkeä aina. Ja tota, se vaan, että sit pelimuodot eri voi olla täynnä, joten sillä tavalla se oikein toimii. Mä oon tosi huono Minecraft, ei saittaa, ei saittaa. Kissa vai koira? Mä ehkä valitsisin kissan. Kissat on oma aloitteisempi. Koirat on vähän sellaisia, tota noin, liian, liian tota noin, niin, ähm, mitä se nyt sanoisi, mitä tapahtuu? Halo? Hello? Halo? Ei, tää homma nyt ei oikees toimi, voi vitsit. Hyppätään kohti jonnekin ihan muualle sitten. Mä menen hubin kautta nyt, kun muuten toi mutta Aha, mä en pääse Mä en pääse liikkuu. Jääty. No jääty. Okei. Että palvelin suljettiin. Okei. Okay, mennään takaisin. Ei päästä edes takaisin enää. Okei. Kaatusko kaikilla vai kaatusko vaan mulla? Mitä tapahtui? Mitä tapahtui? Mitä tapahtuu? Oh no. Oh no. Mitä tapahtuu? Hei, nyt taas. Missä on Chigur? Missä on tsiikur? Voi, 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 ei tässä ole koskaan käynyt näin pahasti, hei. Nyt taas. Joining the world. Ei toimi. Joining the world. Kaatu. Kaatu. Tapahtu kauheita. Okei. Okay. Kaatu. Mullakin kaatu. No niin, nyt me päästiin takaisin. Loistavaa. No niin, katsotaan. Katsotaan, jos nytten tota niin toimis. Jos nytten toimisi. Ei, tää on ihan tää sama, mutta olet pelissä. Mahtavaa. Okei. Okay. Sitten jatketaan ja katsotaan. Katsotaan, miten käy. Tästä näin lähtee päin. Tää on kiva, kun me niin, käytiin keskustelua siitä, että hei, Chigur! Että tota, niin, että onko nyt niin oikeasti, että kun me pelataan tätä, niin tässä ei käy samalla tavalla kuin joka striimissä käy, että tämä kaatuu ja tota, niin tämä ei toimi ollenkaan. Sitten se on joo jo, että nyt tämä toimii, varmasti toimii, tällä kertaa toimii. Sanotaanko, että tämä on nyt varmaan kymmenes kerta putkeen, kun se sanoo, että varmasti toimii ja no ei toimi, joten, joo. Jo. Se, se, on niinku aika perinteinen, perinteinen mitä täällä aina käy. Mä en tiedä miksi se, niitä voit niin tehdä alku kunnolla. Ärsyttää, totana, niin ikävä kuulee, ärsyttää. Mutta totana, niin, tosiaan joo, monella kaatu peli nyt, mutta ei saa nyt nyt toimitaan sitten. kaikki hyvin. Kaikki hyvin, kaikki hyvin. Mut siis kyllä mä ymmärrän siis sinänsä, siis ongelma on siinä, on, äh, siinä totani, jutussa, että et että, että kaikki toimii hyvin, on se, että koska niinku tällaista isompaa rasistutustestiä ei pysty tekemään, ellei, tota noin, niin, äh, ellei ole enemmän väkeä niinku testaamassa, niin siitähän se johtuu. Siitähän se johtuu, että totona, niin, äh, luullaan, että asiat toimii, mutta sitten kun tänne tulee vähänkään enemmän väkeä, niin sitten ollaan silleen, että ai niin joo, ei ne toimikaan ne jutut, niin. mutta joo. Älä dissaa veljes, joka tekee kaiken työn. Ei se ei saa tehnyt tätä. Musta tuntuu, että Allu on tehnyt suurimman osan tästä näin, mutta, mutta silti. Kaipa, kaipa että tota, niin on kuitenkin kattanut tämän läpi silleen ja testannut tälle. tälleen. Mutta nytten! Toivotaan, että nyt videoi pääsee tosiaan niin. Rasitustesti ei koskaan päästä tekemään. Nytten! Tää on nyt se! Nyt me päästään Hiakka kuviot neljä tiimiä. Ei siin mennykään kun tota, no, niin, puolet striimistä. Joten katsotaan, miten käy. Katsotaan, miten käy. No niin, tässä on. Tää on mun rakentama kartta. Kertokaa, mitä mieltä tästä kartasta, ja katsotaan kautta join. Mä en tiedä, miten tässä toimii. Mä menin sinisen näköjään, joten katsotaan tästä lähtee. Ja tosiaan tässä on vaan tavoite päästä toisen tota, niin, maalille ja hankki sieltä piste. Ihan sama kai kenen maalille menee, mutta tutana, niin, mulla oli tähän muutamia ehdotuksia myös, miten tätä voitaisiin parantaa. Mutta nyt saatiin ensimmäinen piste. Loistavaa, loistavaa, loistavaa. Tää voisi tehdä siis sillä tavalla, että... Että tota tää tuli sitten jatkoa ajatellen sellainen systeemi, Sellainen systeemi, että tota noin, niin, äh, tässä pystyis, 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 äh, aina kun hankkii pisteen, niin lähtisi niinku vastusta vastustajalta myös piste, mutta, mutta sitä jostain syystä tähän ei haluttu. Mä en tiedä miksei, mutta se kuulostaa sellaisen, mitä mä haluaisin. Mutta tosiaan, nyt voitte ihailla tätä mun tota, käden jälkeä, kuinka hienoa tosta hankitaan 13 pistettä. Ei oo todellista. Tiedättekö te mitä? Tää on vielä sellainen, että tää on niin ja sit se on siinä. Sit se on siinä. Mä oon nyt käynyt tuolta pisteen ja käynyt vielä oransseilta yksi piste. Katsotaan, miten onnistuu tästä mennä. Tästä mennään, tästä mennään, tällä tavalla. Nyt mä oon hakenut joka paikasta pisteen. Mä en tiedä vaan mä siitä, mitä mä oon hakenut joka tiimiltä pisteen, mutta joka tapauksessa, tota, niin, tässä voisi olla muuten silleen, että tässä pitäisi hankkia enemmän pistettä kuin toi, mitä, mitä on niinku vaatimus, koska muuten tässä on tosiaan tällainen tilanne, että tää että loppuu melkein instanttina, koska siitä hankitaan 19 pistettä ja arvatkaa mitä, toi on niin siisti, kiitos! Tässä on tosiaan tämä uusi kartta ja meitsi onkin 5 pistettä tuo, Mä onkin 5 pistettä tuo pelisäske, katsokaa, 5 pistettä, ai että, se oli nopee, se oli sairaan nopee! se oli GG, todellakin oli GG, jos missä sitten tonni, en syytä, se oli niin nopeasti, nopeasti ohi, mutta, mutta joo, kovaa, tossa ei äsken lakannut yhtään, toi oli, tai en mä tiedä lakasko, voi olla että lakaskin, mä vaan keskityin siihen, mä hankin pisteitä, mutta oli kiva mappi GG, ha, jep, voi vitsit, ja sitten en tiedä milloin päästä seuraavaksi laista, mutta tää, tää josta just toimittaa netherkartteita, mä hyppään hubiin siinä tapauksessa. Hubin siinä tapauksessa, Slingograftin pääsee ilman jäseni, että kyllä pääsee, ja tota niin kautta hubiin, ei päästä hubiin, okei okay. Okei, okay. toivottavasti nautitte tosta noin, toi Nether on kiva, ihan kiva, joo mutta se ei toimi jostain syystä ollenkaan, mä en tiedä mitä varten, mutta Mutta joo, ei toimi toimiks tää, ei tää toimi, kautta hub, kautta hub, kautta hub. Ei toimi, <laughs> voi voi, voi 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 ei vaan mitä, onks sulla lemmikkiä? Le Heittel kysymyksiä sitten. Mitä on missä? No missä sitten se 4v4 kartta? Just pelattiin sitä. Ja nyt me odotetaan, että tapahtuuko täällä jotain mielenkiintoista, mutta täällä nyt ei tapahdu mitään, mitään ihmeellistä. Wow, sä oot hyvä rakentaa. Kiitos, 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 kiitos. Öö, mutta, mutta joo, voiko Slinkograftin pelata ilman jäseniitä. Kyllä voi, kyllä voi. Slinkograft.net on tosiaan palvelin tänne pääsee ja tota, niin päästi minä näkään joten hyvä. Loistavaa. Öö, tota, paitsi että tässä ei pysty liikkua, jos pystyy pystyypäs, okei. Okay. Okei, okay, ei pysty. Okei, okay. kautta hub ei tässä toimi, okei. Okay. Ehkä mä, ehkä mä, tota uh, connected already kautta Creed PvP. Katsotaan, noin! Loistavaa, loistavaa, onneksi mä osaan kommentoida kautta join. No niin, nyt me ollaan testattu toi. Voitte kertoa mitä mieltä olette sitten, jos haluatte nää lisää, niin se on hyvä juttu. Ja tosiaan, en mä nyt tiedä, oliko se floppi niinkään. Mun mielestä, siis se itse se karttahan toimii ihan täydellisesti. Siinä ei ollut mun mielestä mitään vikaa, mutta sanotaanko, että se, että miksi se tuli noin harvoin tai silleen, niin se on toinen kysymys, kun koko pointti oli kai se, että mainostettiin, että kuin hieno kartta ja tälleen, mutta, mutta en sitten tiedä, en sitten tiedä, niin jotenkin, jotenkin vähän hassusti hassusti tuonne oli tehty tuo juttu. Kestikö rakentamisessa kauan? Ei siinä kauan kestänyt, se oli aika nopeasti rakennettu. Joten, joten ei hätää. Tunti kaksi ehkä sanoisin. Sanoisin, että meni joku sellainen. Koska siinä oli kuitenkin siis käytetty pohjana sitä vanhaa karttaa, niin, totanani, ää, se ka käytännössä kaikki, ainut mitä mä tein siihen itse oli siis se, totanani, ne saaret, mitä siinä oli. Se, se kartta itse asiassa, mä muokkasin sitä hiukan, sitä niinku leijauttiin tätä, mikä tässä alhaalla on. Ja sitten totanani, ne linnoitukset oli sellaisia mitä on jo olemassakin, joten... Joten joo, joten joo, joten joo. Ootko pelissä yksi vai kaksi? Mä oon nyt täällä yksi pelissä, koska toi toinen ei toiminut, joten, joten se on se syy, miksi mä oon tässä näin. Ja tota noin, niin. Öö, äh, tossa neljä tiimin kartassa pitäisi olla pidempi matka hakemaan niitä pisteitä. En mä usko, että olla pidempi matka. Mä luulen, tosiaan kävin vaan nyt silleen, että jostain syystä kuka ei vaan puolustanut tai silleen, niin se oli se syy. Mun mielestä siihen pitää laittaa silleen, että siinä on enemmän pisteitä ja sitten ja silleen, että, tota noin, niin, äh, että, että kun sä meet johonkin, jos sä meet esimerkiksi vihreän maalin tälleen hopaa, niin silloin tota noin, niin, vihreä, äh, vihreän pitäisi menettää mun mielestä silloin piste, mutta jostain syystä se ei tällä hetkellä ollut silleen, joten, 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 joten joo. Mutta ehkä joskus, ehkä joskus siihen muokataan silleen. Mutta sanotaanko, että toi oli ehkä vähän beta tällä hetkellä. Mä en tiedä, mitä varten, mitä varten se oli, tota niin, niin, kuin julkaistiin nyt joku se on. Periaatteessa olisi voinut tehdä jopa silleen, että se olisi ollut vaan tosiaan niille ö, kaikille vipeille ja tällaisille, niin ehkä se olisi ollut silloin parempi, parempi idea. Ja tota, oltiin kerrankin samaa mieltä. Mistä asiasta me oltiin samaa mieltä? Mä en tiedä. Mä en tiedä, mistä asiasta me oltiin samaa mieltä. Onks, tota niin, LP... Äh, user. Tota noin, niin... Mä en osaa yhäkään, tai mä en vieläkään tiedä mikä se on se... Tota noin, niin... Se kommento millä mä saan sun tonne, että onks, onks, se tolle? O, tolle! Sä oot täällä hetkellä konna, tota noin, niin Krisu, jo konna! Sulla on tota noin niin konnaränkki, joten tota noin, kyllä pitäisi päästä tänne näin. Päästä tänne peleihin, joten no hätä, no hätä. Koska, koska tota noin, live loppuu, live loppuu, äh, sitten kun... Sitten tota noin, niin tasalta aina, tasat loppuu. Ehkä me kokeillaan mennä uudestaan niin Crit 2 katsotaan jos siellä on jotain parempia Pitäis olla enemmän pisteitä öö, Joo, niin pitäiskin. Ja kissat on kivempi Joo, niin? Okei okay. Siinä oli aika montakin samaa juttua sit mitä, me, mitä samaa me o, mieltä oltiin Hyvä, loistavaa Pistä samat ja tuhat pistettä. Mä en ikävä kyllä voi sitä pistää, mutta eiköhän jossain vaiheessa joku pysty sen korjaamaan silleen, että siellä olisi mm -hmm. oikein määrä pistettä. Miksi mä pääsen hubiin? Hubi kautta hub. Täh? Mitä? Hub 2? Ei. What? Server hub. Noi, okei. Okay. hämmentävä hämmentävä että toi ei nyt toimi kyllä toi hubikaan ollenkaan, joten tosi outoa. Tosi outoa, mutta täältä tosiaan mennään takaisin gridiin. No niin. Nyt mennään tuon grid pv2 kautta, mitä täällä on. Täällä on nyt tää kartta. Tää on kiva kartta. Mennään tätä pelaamaan. Tää, tää on hyvä. Tää on hyvä, tää on hyvä. Öö, to tota, tota. On pelissä, mutta en voi koskaan olla vaan kattoja. Tosiaan, jos kautta join, niin sit sä pääset peliin mukaan. Sillä tavalla, kautta join, kirjoita chattiin, niin pääset messiin. Siinä jossain mun mielestä lukee ohjeetkin siihen liittyen. Totana, niin, totana, liittyy peliin, tosia, liittyy peliin kautta join komenolla. Niin kauppa löytyy omasta inventorista. Sillä tavalla pääset tosiaan messiin. Hieno paitas, Lincoln. Kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Öö, ja tosiaan slingograts.net on osoite, jos haluat tulla testaamaan tätä näin Tosiaan öö, streamin jälkeen varmasti täällä on vähän hiljaisempaa Silloin varmasti pääsee testaamaan vähän paremmin tätä hommaa Ja tota, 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 joo Ei kai siinä muuta kuin jatketaan, jatketaan tota, niin tätä nyt Ja katsotaan hankitaanko me tästä näin helpot pisteet itellemme Ja tota, niin voitetaan, Voitetaan, voitetaan. juostaan niin vaan suoraan nyt pisteitä, koska koska se on kuitenkin se, mitä tässä haetaan, että miksi mä turhaan hakkaisin. Jes Krisu pääsi tänne, nätti! Hyvä Krisu! Mahtavaa, mahtavaa, mahtavaa. Ja Stomekin on täällä, niin sekin taitaa olla jäsen, joten hyvä. Loistavaa, että väki, väki nyt löysi tänne paikalle. Ja tota, niin homma toimii, homma toimii. Uskallanko jatkolle tänään tulla? Jos uskallat, niin tuu ihmeessä. Tuu ihmeessä, tuu ihmeessä. Tosiaan, tällä viikolla viimeiset striimit tota niin ennen kesälomaa, joten kannattaa todellakin nyt olla paikalla. En pääse enää millään komeilla hubiin. Kokeile kautta server hub 2. Tai kautta server hub. Mä luulen, että silleen saatat päästä. Siellä on kaksi. Ops, ei joku leimaa. Joku LEIMOA ei ole yhtään kiva juttu. Voi voi. Voitko pelata huomenna aamulla survissa? En varmaan pelaa huomenna aamulla survissa. Tota noin, niin huomenna aamulla varmasti on muita juttuja, mitä pitää tehdä. Ja katsotaas katsotaan nyt, juostaan tästä näin. Tataratatata, tataratatata, tataratata, tatata, tatata. En En pääse server -hub. Joo, en tiedä. Totani, Mm -hmm. no, si sitten mä en osaa sanoa sen enempää mitä niin siihen liittyy. Ehkä on tällä hetkellä hoitamassa sitä, että se on niin korjaantuisi, mutta ei sitä koskaan tiedä, mitä se on tekemässä. Ops, jes mä selvisin. Mä selvisin, mä selvisin, mä selvisin, me pois, me pois, me pois, me mä... pois, Ei sitten, ei sitten, ei sitten. Millä haustilla Linkograft on? Mä en tiedä, millä hostilla se on. Joku palvelinkone meillä on, mutta mä en tiedä mikä. Mä no, en tiedä mikä se kone on, mikä totani, pyörittää tätä, mutta joka tapauksessa ihan niin kuin kunnon, kunnon palvelinkone kuitenkin kyseessä on. Ei se, ole, ei se ole siitä koneesta kiinni, mä luulen, että se on enemmän tosta koodista kiinni, että jos joku lakaa tai sille. Koska siis Minecrafti on nykyään jostain syystä noin serverjutut, niin ne nykyään lakaa paljon enemmän kuin ennen. Se johtuu siitä, koska siinä kohtaa kun tuli 1.14 päivitys, niin silloin jostain syystä esimerkiksi survikki alkoi koska sinne tuli se ihme juttu, että, että pelaaja itse päivittää chunkit eikä toisinpäin, kun ennen enne serveri kai, tota, niin loi kaikki chunkit tai silleen, niin. niin se on vähän outoa, mutta ei silloin voi mitään. Server ka hub 2 komento ei toimi kuin modella. okei, okei, okei. No sitten en osaa, en osaa auttaa yhtään sen enempää. Pystyykö Slinkograhti pelaa Xboxilla? Slinkograhti pystyy pelaamaan Xboxilla, mutta se on tosiaan sit eri Slinkograhti Tosiaan tota niin meiltä löytyy se Bedrock versio, sieltä löytyy pelkästään survivali Mutta totani, sinnekin jossain kohtaa mahdollisesti ollaan suunniteltu, että voisi jotain tulla, mutta se et milloin niin en tiedä. Busse, mä annan sulle konorankin Rankin kun sä kerrot sen sun pelin nimen, koska mä en pysty antamaan rankkia, ellei mä tiedä sun nimeä, joten Kerro sun pelin nimi, mä sanoin silloin kun sä liityit tosiaan, että, että sen kun sä totani, kerrot, niin mä pystyn öö, sen sulle lisäämään Tosiaan sen lukee myös siellä, kun sä ostat sen rankkiä. Ränkin, niin siellä lukee, että kerro Slinkonille sun pelinimi, jonka jälkeen tosiaan ö, saat sitten helposti sen ränkin sillä tavalla. Joten, joten joo, sen kun kerrot busseen mun pelinimi. No niin, nätti, nätti, nätti. No, hyvä, hyvä, hyvä. Siinä tapauksessa mä lisään sen LP, user, busse, busse, no Noin, ei ollut parent at busseep. No ei ollut busseep. Sorry, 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 sorry. Busseep. Noin. Mahtavaa. Nyt sun pitäisi olla tota niin konnaränkki. konnoränkki täällä näin joten loistavaa. Loistavaa, loistavaa. Mä en tiedä onko se täällä paikalla tällä hetkellä, mutta ainakaan mä en tunnista sitä täältä nytte.

Hehehehe, no niin, takaisin kautta join. Loistavaa. No niin, nyt me ollaan viireässä tiimissä. Katsotaan, onko me viireä tiimi yhtä hyvä kuin noin muut tiimit. Eli tästä lähtee. Tästä lähtee viire tiimi hyökkäykseen. suoraan läpi. Au, no niin nyt oli sen joku puolustamassa edes vähän, mutta ei ollut enempää ketä puolustamassa, joten sitten päästään läpi. Yes, näin se oma hoituu. Vihreä johtaa 1-0. 1-0 johtaa vihreä, joten loistavaa, loistavaa. Sitten mennään hakemaan täältä. ja tosiaan pysäytetään näitä tyyppejä, että ne, ne suoraan tuosta läpi. Hakataan teitä nyt. Ei, kuolkaa nytte pois. Kiitos. Ei, mä tipuin itse. Voi, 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 voi. Moi voi, teetkö face revealin, kun tulee satako? En tiedä, en osaa sanoa, en usko En usko, että teen, mutta ei se koskaan tiedä Se voi olla, että asiat vaihtuu nopeasti, mutta Toi joo, sininen tiimi ottaa ihan sairaasti pisteitä Menkäs nyt kiusaamaan sinistä tiimiä Voi vitsit, Hei, nyt sininen tiimi, hoitakaa se pojas! Hoitakaa sininen tiimi poijes, eli tonne vasemmalle päin. Vasemmalle päin, niin, tota, ettei, siniset saa heti hakattua pisteitä läpi, niin ne pitää hoitaa tosta noin ja sen jälkeen tosta noin. E noin, mahtavaa, mahtavaa, mahtavaa. Saati kaksi tyyppiä tiputettua, sen jälkeen me voidaan itse asiassa ottaa jo miakkoja, sellainen. Ja sieltä tulee jyts tyksiltä, tota niin euroa. Kiitos kaista eurosta, kaksi euroa, 29 senttiä, jos tarkkoja ollaan. toi jännä toi, jollain, niin, se on sellainen NS-minimi, mitä pystyy laittamaan, mutta sinne se katsotaan nyt kaksi euroa Ja tota noin, niin katsotaan sitten Wow, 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 Okei, kaikki hyvin, ei oo todellista, sinisillä on jo 16 pistettä, come on! Hei, estäkää sinisiä, estäkää sinisiä, älkää antakaa niitä mennä, älkää antakaa niitä mennä, älkää antakaa niitä mennä, hei, hei ei, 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 menkää pois, menkää pois, menkää pois, no, ne hankii sieltä voittoa, sininen voittaa, ei voi mitään ei voi mitään, ei voi mitään. Mä en tiedä, miten tuota, tämä tää on mukaan niin paljon nopeampi sinänsä, että niin verrattuna niihin muihin karttoihin, mutta, mutta ei kai siinä. Ehkä se sit on, mutta helppo voitto sinisille. Olisi pitänyt liittyä sinisille. Se on kaksi kertaa putkeen voittanut. Ehkä se sinisten tiimi on aina vaan pa paljon nopeampi. Kaa nopeat pelit. Niin onkin, niin onkin. Mä en kanskaan tiedä, mitä varten on noin, noin nopeita. Ei en ennen ollut noin nopeita, mutta mutta ei kai siinä, ei kai siinä. Slinko tuskin jakelee rankkeja. Mitä ei jakele? En mä joo siis silleen. Ää, jostain tietyistä jutuista, jos voittaa jotain, niin voi saada rankkeja, joten silloin kannattaa. Silloin kannattaa olla mukana. Esimerkiksi tota niin oli silloin se turnaus, mistä voitti tota niin vippiin itselleen kai. Tai mä en edes muista, mitä kaikkea siitä voitti, mutta tällä siis kannattaa olla messissä silloin, kun tota noin, niin on juttuja. Ja tota, niin olisi kiva, että olisi tosiaan. Joo, kyllä mä luulen, että se on nykyään kai silleen, että pystyy kustomoimaan noita kaikki kenttien pisteitä ja muuta sellaista, niin se on sit sellainen, mitä, mitä voidaan muuttaa, että tosiaan toi pisteet muuttuu. Ja mun mielestä siinä pitäisi tulla myös se juttu, mitä mä sanoin, että, että tota, niin, ää, kun ää, johonkin niin paikkaansa juokset, niin silloin se tiimi tulee menettämään pisteitä myös, jolloin tota, niin se on parempi silleen, Sitten sit se toimii, mun mielestä paremmin, joten silleen, silleen tullaan tekemään. Mä voitin desmat punaisen joulun, hatun, nätti mitä nämä pelaajat ja sitä nopeammat pelit. No sekin pitää paikkansa, mutta toisaalta toi 4v4 hän on tarkoitus olla tuota, niin vaan suuren yleisen peli. Tai sille, että sit kun on paljon väkeä, niin silloin se tulee. Niin, silloin, silloin se tarkoittaa sitä, että tuota, no, niin, uh, se kannattaisi olla sellainen, että sitten se myös on niin isolle, isolle pelaajaporukalle niin tarkoitettu. Joten silleen. Silleen silleen, Tadol sanoi, että ei, ei, ei silleen. Mun mielestä se on hyvä, koska sitten tosiaan, sit kun jos joku sininen tiimi esimerkiksi johtaa, niin sitä pystyy helposti tämän, niin estämään, että ei, ei voita suoraan. Ja sitten siinä tulee se, että sit se alkaa tasapainottumaan sen mukaan, että okei, sininen tiimi johtaa, sitten me tarkoitetaan se pois silleen, että se ei johda enää, sitten joku toinen johtaa, ja sitten taas ollaan silleen, että ei estetään sitä ja tälleen. Toki mä tiedän, että siinä tulee se, että helposti mun tiimi tarkoitetaan, mutta hei, ei se haittaa. Targettaaminen on joka tapauksessa kielletty, joten siinä kohtaa, kun tullaan, niin mulla on esimerkiksi meillä on nolla pistettä meidän tiimillä ja kaikki joku tietty juoksee koko ajan meidän puolelle, niin silloin, silloin se on sellainen juttu, mitä sitten siitä helposti voi käydä jotain jotain juttuja. Saako rankkeja vaan koneella? Uh, ei, tota niin, rankkeja saa myös Bedrockissa, joten Bedrockiin saa myös uh, tota, niin, rankit. Ainakin mun mielestä, jos sikuro siellä vielä, niin voi korjata, että onko mä väärässä. Mun mielestä ei pitäisi olla väärässä. Ja tosiaan, jos ostaa Minekonna esimerkiksi, niin pääsee sinne Konna Saarelle. Siellä Konna Saarella tosiaan pelataan, tota, niin se on just Bedrock-versio, joten joo. Jo. Joo joo, mennään suurestaan, hiekko koko 4 v on aika hauska, Mahtava kuulla, että tykkäät. Kautta, tää on tällainen kiva rento pelimuoto siinä mielessä. Tässä vaan juosta ja mätkitä ja voi samalla jutella teidän kanssa, joten, joten sitä varten se on kiva. Ja tota, niin katsotaan nyt. Kautta join. Nyt me ollaan orassistiimi sitten. Katsotaan, onko orassistiimi sitten yhtään sen parempi. Joten, joten katsotaan. On voittanut Deathmatch turnauksen. Öö, siis varmaan yhden pelin, mutta siis siellä oli tosiaan se turnaus silloin, niin, niin silloin siitä voitti. Silloin siitä voitti sen, toton, niin, ö, se ollut just VIP plussa esimerkiksi vai mitä siitä voitti, mutta tästä tosiaan mennään läpi. No, vitsi, mä, mä yritin, estää sinistä. Sininen on taas johdossa. Mä en tiedä mikä tosiaan, että sininen on aina, aina johdossa, aina johdossa, vaikka, vaikka toton, niin, tää kartta tosiaan. Mitä mieltä nyt ootte muuten tästä kartasta? Nyt kun mä videoja katsomaan tätä hetkeä niin mun mielestä nätti kartta tätä, niin mä sain tästä mun mielestä kivasti, kivasti toteutettu sellaisen, että tosiaan öö, sini, totani, niin, että, että totani, niin, tässä on kaikki, kaikki kivat näkyvissä tälle. Keltaista hatu toranssissa tiimissä. Kysymysmerkki. Mä en itse asiassa tiedä mikä juttu. Mä en tiedä mikä juttu. Sama juttu sinisellä tiimillä, mikä oikeasti tollanen niinku vähän akvatiimi, niin silläkin on tota, niin siniset hatut jostain Mä valitsin noin värit itse silloin, kun mä rakensin tätä karttaa. Niin mä valitsin ne silleen, että vaikka joku niinku ois, et ei erottaisi ihan kaikkea tota niin, värejä, niin mä oon siis, silleen eri väriset. Esimerkiksi toi sininen ja vihreä. Ne on ehkä aika samat värit, mutta ei kuitenkaan. Ne äh, mun mielestä tosi eri. Sit sama juttu violetti. Jos violetti on tollanen normisininen edes vierekkään, niin jollekin voisi olla vaikeaa nähdä se. Ja sama juttu, uh, no keltainen ja vihreä ehkä voi olla sellaisia, mitkä kans ei, niinku, ei erotukaan hyvin, niin sen takia mä valitsin mieluummin oranssin. Ja tuota, no, niin tällaisia pikkusia juttuja. Tosiaan, ai niin joo, tässä on niin vaikeat kun ei tässä edes tiedä, ketä pitää niinku, hakata sille. Sinisellä on tällä hetkellä 17-18 pistettä. Mä en oo nyt keskittynyt ollenkaan peliin, kun mä oon yrittänyt selittää, mitä kaikkea mä oon tehnyt tästä. Näin. Mutta tosiaan, nyt niin mä meillä on niin, vähän pidempään miettiä ja katsoa tätä peliä, että mitä täällä oikein tapahtuu. Mutta kiusataan nyt tosiaan tota, niin sinisiä, koska se on on mahdollista. Ja tota, niin, hakataan nyt kaikki tyypit täältä pois, yes, noin, hyvä. Mä yritän vaan keskittyä siihen, että sinistä ei saisi pisteitä, mutta en mä usko, että mä yksin pysty siihen tekemään, joten, joten siinä tapauksessa me ei voida muuta kuin vaan ö, surustua ja olla silleen, että okei, sininen ottaa ihan kohta viimeisen pisteen tuolta, noin, kattokaa siellä se menee, siellä se menee ja sinne sininen voittaa, joten ei voi mitään. Ei voi mitään, mutta sinne se meni. Mulla ei toimi nois linkkejä emojiit. Voi ei ikään kuin, jos ne ei toimi. Vesitemppelit, mikä se on? Mä en edes tiedä, mikä toi vesitemppeli. mä tiedän, mutta... Vesitempeleistä mä en osaa sanoa, mikä se on. On minekonna! sulla näkyy silloin ränkki tos noin sun. Sulla näkyy silloin niin, ää, toi, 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 tollanen logo, mikä noilla kaikilla muillakin näkyy, jos sais tosiaan minäkonna, Niin, eli se tarkoittaa silloin, että et oo minekonna. 4 öö, 4 on kiva. Jep, joo, mun mielestä toi tosi kiva. Siinä tosiaan vähän, vaan väh väh parannellaan vielä tota juttua koodia, niin sitten siitä tulee täydellinen, joten ei hätää, siitä tulee vielä todella täydellinen. Ja todellakin, tota, niin nyt, nyt, kun meillä on kaksi serveriä täällä näin, tota, niin tässä Grid niin se tarkoittaa sitä, että ne pääsee useampi pelaaja pelaamaan streamin ajaksi. Ja sitten tavoite olisi ehkä joskus tehdä sellainen mahdollisesti, että, että tota, niin ne voisi synkata jotenkin keskenään, että toisen, toinen peli tota, menisi toisen kanssa samaan aikaan, niin se olisi myös kiva. Kiva juttu, että sit voisi vaihdella sillä. Että kumpaan peli menee ja aina alkaa uusi peli, mutta mutta katsotaan. Öö, tänä on hienolta, tää on hienoa tätä karttaa. Puhutaanko me nyt tästä sydänkartasta vai jostain muusta kartasta? Varmaan puhuttiin siitä 4V4-kartasta yhä. Todennäköisesti... näköisesti, voi vitsit. Okei, ei voi mitään. Ei voi mitään. Pääsikö Konnosarille puolimalla Pitäis päästä. Mun mielestä pitäis päästä kyllä. Eli tota niin, kerro ihmeessä sun toi. Tuota, niin, käyttäjänimi, niin mä pistän sut sit sinne. Niin, mulla oli joku toinenkin tyyppi, ketä sinne oli itse asiassa tulossa. Mä en muista kuka se oli. Mä en tiedä, onko täällä tällä hetkellä katsomassa streamiin, mutta jos oot katsomassa, niin ilmoita ihmeessä tuota, niin, niin me sitten, mä sitten lisäilen sut jossain kohtaa sinne. Ja tota noin, joo. Tee joskus rankki kiväveitä. Meillä on ollut aika paljon rankki. siis sellaisia, no, kun ei ne ole rankki kiväveitä suoraan, koska mä en halua mitään sellaisia niinku arvontoja vaan. Mun mielestä on kivempi, että ne on kilpailuja. Toisaalta joku voisi joku vois mainit, väittää, että tuota, joku Deathwap on esimerkiksi arvonta, koska siinä, siinä tosiaan tuota, niin, joku väittää, että taidolla ei olisi mitään merkitystä, mutta tosiaan joo. Uh, ränkkejä saa, jos niitä haluu voittaa. Vo voittamalla, voittamalla saa ränkkejä. Tota, mun mielestä se on kivempi ansaita ränkki, kuin saada arvalla oikein ränkki. Niin. se on se syy, mitä varten, mitä varten totana, niin. uh, niitä jaetaan vaan sellaisille tota niin, tyypille, ketkä niitä voittaa tai sille. En mä tiedä, mitä mä selitän. En tiedä enää yhtään mitä mä selitän, mutta nyt tää on toiminut tosi hyvin. Se oli toi alun, alun sekava, sekava, lagisysteemi, kun totani, öö, kaikki, kaikki, oli rikki, mutta ei saa, että nyt on taas toimii, se on hyvä juttu. Se on hyvä juttu. Ja tota, tota milloin koira saarta? Huomen voisi tulla periaatteessa konna saarta, ellei mä sit pelaa Dungeon Sea, ellei mä sit pelaa jotain muuta. Mut huomenna voisi olla yksi mahdollisuus esimerkiksi konna saarelle, joten silloin olisi mahdollisuus ehkä ehkä sitä pelailla. En vielä tiedä, en lupa mitään, koska tosiaan voi olla, että, voi olla, että en halua sitten. Jos ei tunnu siltä, niin sit mä en pelaa sitä. Tai silleen. Mutta onks niitä ollu totoni Jassa, totoni Petrokin se ei varmaan ollut mitään kilpailuja sen toki, koska siellä ei ole oikein mitään miten voi kilpailla, niin siellä ei ole sen takia ollut Sen toki ollut niitä, ja tota katsotaan sitten, hakata sut pois, noin Selvittiin tos noin, ap, selvittiin, ei selvittiin enää ei selvitty enää, voi voi, en pääse peliin minässä, voi ei, ikävä kuulla, ikävä kuulla, jos et pääse, vähän outoa, ikävä kuulla tuollaista, mutta ei voi mitään, ei voi mitään. Uh, oho, mä vaan katsoin, uh, mä vaan ihan muualle, hups, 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 pelaa Dungeonsia, sitä pitäisi pelata kans joku päivä, joo, uh, mutta tosiaan, tää on viimeinen viikko, niin katsotaan, katsotaan mitä kaikkea me keretään pelaamaan. Mitä kaikkea kerrotaan? Onko sulla Dunkel? Joo, mä pelaan sitä pari kertaa täällä näissä streamissä. Vai ei se kysy multa? Okei, okay, sorry. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. Moi voi. Okei, okay, mä tippuin. Mä TIPPUIN. Voitin meidän luokan stipendin. Nätti, nätti, nätti. Öö, mä en tiedä, onko se voittamista, mutta kuitenkin se on cool. Cool joka tapauksessa. Ansaitsemista. Ansaitsit stipendin, mä luulen, että se on oikea sana. Tai joku tällainen, mutta joka tapauksessa mahtava kuulla. Cool. Mahtava kuulla, että voitit stipendin tai sait stipendin tai mitä liä. Mitä Parhaat saa stipendejä. Just näin. Just näin. Se ei kukaan sano sitä, mä sanoin ihan itse. Ihan itse, kukaan ei kirjoittanut sitä. Öö, osta jotain. Ai niin, jo, ai niin jo. en mä aina unohdan, että tässä voi ostaa jotain. Katsotaas, okei, mitäs me ostetaan? Öö, knockback hirveän kallis. Ostetaan onkin, mä en koskaan osaa käyttää tätä, mutta ei se haittaa. kokeilla. Kokeillaan miten käy Ja tota niin PPT Vlogger liittyi tosiaan eilen Joo Niin taisollakin, Niin taisollakin. ollakin niin tais kerro ihmeessä tota, jo, sun pelinimiä, niin pääset tosiaan messiin Mun mielestä se laitoit ne itseasiassa, oliks sä nyt se kaveri just ketä kysyi sitä että pääsi sinne Petrokkiin sinne Konnasaarille En mä muista oliks sä, musta tuntuu, että se oli joku muu mutta joka tapauksessa, mä en tiedä miksi mä ostin tämän, koska mä en osaa käyttää tätä. oli ehkä turhin ostos, mitä mä voin tehdä, mutta ei saa. 8,8 keskiarvo oli mulla on mahtava kuulla. Mahtava kuulla, se on ihan hyvä keskiarvo. Se on itse asiassa tosi hyvä keskiarvo. Tota, mulla taisi olla itselläni ysin päättötodistuksessa, olisi ollut 8.1 keskiarvo todennäköisesti. Joten joo, voitin vuosi jonkun kielistipänin. Nice, nice. Nätti. Yksi piste tarvii vastusta jonka jälkeen tää peli on ohi. Katsotaan mitä tulee käymään. Toivotaan, että ei, ei, ei lopu vielä. Ei sieltä hakata toi. Ei, joo, ei me saada hakata ketään. Mulla oli jopa 9.2 keskiarvo. 9.6, 9.9. Mä en usko enää noin. Mä en usko enää teihin. 9.9 keskiarvo. Onko se mahdollista? Tai niin, en tiedä. En tiedä, en tiedä. Öö, uh, katsotaan taas nyt, sitä sitä näin, tällä tavalla, ja noin, okei, okay. virevoitti, virevoitti, katsotaan päästäänkö vielä kerran pelaamaan sitä uh, 4v4-karttaa, se voisi olla ihan kiva, ei näköjään päästä, joten ei sitten mennä, ei sitten mennä, voi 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 voi, mulla oli päättötodistus ja 6.7 keskiarvo, no se on ihan ok, se on ihan hyvä silti, ihan, ihan jees, ihan jees, ja jees, Just ja just seiska. Okei. Okay. Okei, okay, okei. Okay. mutta joka tapauksessa nyt, nyt tota, niin uusi peli alkaa ja yritetään jos keskityttäisiin nyt tähän peliin sillä tavalla, että päästäisiin voittoon tai tälleen, niin katsotaan miten käy Katsotaan miten käy siinä hommassa, eli mennään tästä näin, hakataan sut pois nyt, jes sinne tippu sieni Ja jatketaan me eteenpäin ja katsotaan minne päästään tästä näin, päästään sen jälkeen, hakataan tästä tyypeä, oppaa, tiputaan Tiputaan saman voi vitsit, voi voi, voi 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 voi. Mä annan modeja tosiaan sellaisille, kenet, kenet että mä tiedän, että ne, tota, niillä tekee jotain järkevää Ja tota, niin, tosiaan, se, se niitä tarvitsee, niin silloin mä annan bondeja. modeja joten tota, ne modeja en jakele niinku turhaan tai silleen On se 9.9 ehkä mahdollista jollain ala-asteella helposti saa hyviä numeroita Pitää kyllä paikkansa, pitää kyllä paikkansa ö, ja kyllä mä uskon, että yläasteellakin vielä totainen, se on mahdollista. Mun mielestä mun siskolla oli tyyli 9.7 keskiarvo ehkä. En mä ihan varma, mutta kuitenkin, että niinku lähellä. Mutta siinä pitäisi pari numeroa petra. On se vaikeeta kyllä, mutta niin, en tiedä. En tiedä, en tiedä. MPT että Savalle 120 euroa. Ei kai siinä, ei kai siinä. Miksi et mulle lahjoittanut? En tiedä, ei saittaa. Se on hyvä vaan, hyvä vaan. Nyt ei just lakaa tää striimi tässä. Mä en tiedä mitä tapahtuu. Mitä tapahtuu? YouTube, YouTube toimii sinä? Toimitko sinä? Kai toimii silti. Kai toimii ihan hyvin teillä. Toimiks teillä ihan hyvin? Mä en ole ihan varma. Kai se toimii. Kai se toimii. Mulla lakaa, teillä lakaa, okei voi ei, ikävä kuulla, ikävä kuulla Huomenna roketti aloisin mm -hmm. ja niitäkin pitäisi varmaan Vitsi, Pitäis rokettia pelata, pitäisi pelata minipelejä ja muitakin Pitäisi pelata tota niin, uh, pitäisi pelata bedrockii. On niin paljon kaikkea mitä pitäisi pelata, mutta katsotaan, katsotaan mitä käy Katsotaan se käy. Onks sulla siskokin? Mulla on kaksi pikkusisko puolta. Pikkusi, puoli pikkusiskoa. En mä tiedä miten se oikein menee. Totta niin, mutta joo. Puoli pikkusiskoja. Eli totta noin, niin, joo. Kyllä, kyllä. Toimi nyt hyvin äsken lakas. Okei, okay. okay. No okei. niin vielä kertaalleen viimeiset, tota noin, niin, uh, hiekkakuvio kartta, tota noin, niin, 4v4 tiimissä. kautta miten onnistuu, onnistuuko hyvin vai ei. Ja tota niin, jos tällä kertaa päästäisiin sellaiseen tilanteeseen, että tota niin, tässä olisi tasainen matsi jonkun kahden tiimin välillä. Vähän pelkää, että ei. Ja viimeisenä mennään violettiin tiimiin. Nyt me ollaan tosi kaikissa tiimeissä kertaalleen. Siinä tiimi on voittaa kaikki matsit tähän mennessä, joten tarkoitetaan suoraan sinisiä. Ollaan silleen, että sininen ei ainakaan tätä matsi voita. Joten tuota, niin katsotaan, mitä tulee käymään. Juostaas tästä näin läpi vaan. Läpi vaan ja ollaan silleen, että jes, pisteitä, pisteitä, pisteitä satelee. Sininen on tippunut alimmaksi. Mahtavaa, mahtavaa, mahtavaa. Mä en tiedä, toi tuolle, että tota, niin nousee. Nousee ränkki sen mukaan, josta tuota, niin Öö, o, saa enemmän pisteitä kuin toinen, mutta, mutta joka tapauksessa me pyritään nyt siihen, että me saadaan tiputettu mahdollisimman paljon sinisiä. Joo, nousee, mutta hetkonen, millä logiikalla noin nousee tolleen? Onko se silleen, että kukaan viimeksi saanut pisteen, niin se on ylimpänä? Vai what? Millä ihme logiikalla nyt te vihreä tosiaan ykkösenä, niin sitä mä en tiedä, mutta okei, nyt mennään tämän tyypin kanssa, tyypin kanssa tänne näin ja haetaan meille violetille pisteitä tästä näin, otetaan. Ei, come on! Miksi se just mua? Ei se toimi silleen, what? Kuka ymmärtää, miten toi logiikka toimii? Candy Wood, 89. Uh, Hei, jos sä tulosta tänään jatkoille, niin mä otan sut silloin, si, silloin viimeistä ylös. Sä voit jo kommentoida johonkin mun video, kuin niinku live-videoon nyt myös tuon tota, niin, uh, sen pelinimen, niin varmasti ainakin muistan sit laittaa sulle sen. Ja tota, mä menen varmaan tän striimin jälkeen, kun mennään jatkoille, niin mä käyn varmaan siellä Konnasaaren lisäämässä nää nämä muutamat tyypit ja tota no, niin nyt ei ole sininen johdossa että se on hyvä juttu. Oranssi on tällä sellainen, joka on kirinin näköjään itse asiassa melkein meidän rinnalle, joten seuraavaksi pitää katsoa, että oranssipäisiä tai itse asiassa keltapäisiä tota noin, tyyppejä pitää hakata seuraavaksi, joten katsotaan siitä, niin hakata sut nyt. Ei oo todellista, ei oo todellista, tyyppi vaan tiputti mut, no. No, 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 no. Okei, okay, mutta joka tapauksessa mennään siis toisen keltaisten suuntaan tai to, to, oranssien suuntaan. Eli tästä me lähdetään juostaan, ollaan silleen, wopaa, kuole pois. Ah, no, voi vitsit. Otetaan miakka. Miakka hyödyttää ne meitä jonkun verran. Ja katsotaan, miten käy siinä. Ei, come on, älkää kaksi, punaa oranssi otti pisteitä äsken. Mutta joka tapauksessa meillä on tällä hetkellä aika hyvin pisteitä, ja se on hyvä juttu. Meillä on tällä hetkellä 17 pistettä, joten periaatteessa jos mä vaan hakisin nyt niitä pisteitä, niin mä voisin päästä tässä eteenpäin. Ja mä nyt pidän näitä oransseja täällä näin, niin mä oon vähän niinku pidättelen, että ne pääsis tänne näin, ja se ei päässykään. Itse asiassa tällä hetkellä tilanne on se, että me, tarvitaan kaksi pistettä voittoon, oranssi tarvii 7 pistettä, näyttää vähän vahvasti siltä, että me voitetaan! Näin se toimii. Loistavaa. Helppoja voittoja, helppoja voittoja. menetään vesitempeliin. Mä en tiedä mikä tää on. Niin, katsotaan. Katsotaan se vielä. Vielä, että mikä siitä oikein tulee. Mutta toimeni täydellisesti. Joten hyvä, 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 hyvä. Okei, okay, vesitempeli. Ai, tää on tää. Tää on ihan hyvä mappi, mutta mun mielestä tää on niinku pieni mappi. Tää pitäisi tulla vaan silloin, kun on vähän porukkaa pelissä, mutta... Mutta näköjään tää tuli nyttenkin, joten tää on jännä. Jännä, että tää tuli nytten, ja tota... Tosiaan, joo, voitettiin. Nyt toimii emojit. Mahtavaa, hyvä. GG, todellakin GG. GG chattiin, niin, helppo voitto, helppo voitto. Tää on muuten hämmentävä tää, kartta siinä mielessä, että tässä jotenkin todella vaikeasti näkee, että missä kohtaa tässä on nämä reijät, mutta ei se haittaa, me mennään joka tapauksessa pisteet, pisteet kotiin ja katsotaan päästäänkö me niitä lisää vielä tästä näin, tuolla tavalla, ups, ei vitsi, tiputtiin, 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 jos vielä kerran pyydät siellä, niin sulle ei hyvin käy, tä, aijaa, Onko se sitä mieltä vai? Onko se sitä mieltä, että sieltä ei saa tiputtaa vai? Voi olla. Voi olla. niin tässä kartassa esimerkiksi ei oo kaikkia mahdollisia tota, ostosjuttuja, tuossa on vaan muutamia. Sieltä löytyy onkia, sieltä ei löydy tosiaan ollenkaan, mutta. Mutta joo. katsotaan juostaan tänne näin. Ja katsotaan, mitä tässä oikein tulee käymään, ja jos me vaan mennään läpi. Läpi, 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 läpi. Okei. Okay. Okei, okay. uh, uusi mappi. Onks tääkin uusi mappi vai? Mä en oo varma se tästä vai jostain muusta. Tääkin on itseasiassa mun tekemä. <hah> no okei, okay. musta tuntuu, että kaikki mapit on mun tekemiä melkein. Ei, ei ihan kaikki. Hiakka kun vielä alkuperäinen on kai ä, tyli Allun tekemä. Se on kans tosi hyvä. Mun mielestä se on yksi parhaista kun tota, niin, niin kuin mitä ollaan tehty niin kuin noihin karttoihin. Ja tota, mä nyt yritän puolustaa sit, kun kukaan muu ei puolusta. Ja tota, aha, okei. Okay. Ei kannattaisi puolustaa. Musta tuntuu, että puolustaminen on vähän turhaa. Musta tuntuu, puolustaminen on turhaa. Mä en tiedä, mitä varten tässä ei ole bovia. Älkää kysykö multa. Mä en ole tosiaan tota, tota äh, mitä, mitä, materiaaleja mihinkin tulee, mutta... Mutta joka tapauksessa sellainen juttu tällä hetkellä on, että siinä ei jostain sitä bovia Mutta me joudutaan joka tapauksessa 15.13, että mennään katsomaan nyt, että, että saataisiko me jopa pisteitä. Eli juostaan tästä näin täysillä. Ja ollaan silleen, että eikä! Me tiputtiin. Joo, ei kai siinä, ei kai siinä. Voi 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 tosiaan muistakaa, muistakaa se, että mun streamit alkaa aina kello 16.00, joten muistakaa silloin. Pistäkää vaikka hälytys itselleen. Ei kannata laittaa nyt enää hälytys, me ei, enää, enää kauaa. Jos voitatte, donaa 100 euroa. Cool! Hei, toinen kuulostaa siltä, että mun kannattaisi voittaa. No niin, kaverit, nyt voittoa. Voittoa kehiin, voittoa kehiin. Me ollaan tällä hetkellä johdolla, joten lähelle mennään, lähelle mennään. Katsotaan. Katsotaan mitä käy, katsotaan mitä käy. Tästä lähtee, päästäänkö tonne noin, kun vaan piste päästään, me saadaan kaksi pistettä enää, niin sit se on siinä. Sit mä 100 euroa rikkaampi, mä vähän veikkaan, että no, katsotaan, katsotaan mitä käy. Ei sitä koskaan tiedä, mistä keksit nimes niin Linkon. Mä en nyt saisi tiedä, mistä mä sen keksin, mutta yksi piste enää, yksi piste enää, yksi piste tiimi vihreä, tiimi vihreä, missä on teidän pisteet, missä on meidän pisteet, yksi piste, hankikaa, hankikaa, mä puolustan täällä näin ette. En mä jaksa puolustaa, mä menen hyökkäämään, mä menen hyökkäämään, koska puolustus ei koskaan kannata, puolustus ei koskaan kannata, juokse, juokse täysillä läpi. Nytten. Ei vitsit, mokattiin toi. Voi, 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 voi. Katsotaan nyt, ehditäänkö me puolustaa kuitenkin, ettei vastusta, et pääse tekemään mitään tyymää, ei pääse tekemään, ja siinä, voitto! Ai että, se on sit siinä, mitä sä oot 100 euroa? Joku sanoi chatissa, että, että donaa sulle 100 euroa, jos tota noin, jos tota Voitatte. Se on se, mitä mä saan 100 euroa. En mä muuten saa. Joten tota, niin mä vähän veikkaan, että kohta, kohta, jos ei superchattia näy, niin en usko, että silläista tulee tapahtumaan, mutta... Ei sitä koskaan tiedä, katsotaan. Odotetaan hetki. No joo, okei. Mutta, joka tapauksessa... Tota, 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 katsotaan nyt, hypätään tästä näin Vanishista pois. Kertokaa nyt, mitä mieltä muuten olitte tosta noin... Tota noin niin, aha, en mä pysty edes lentämään, kautta fly Kertokaa mitä mieltä nyt olitte tosta noin, tota, noin noista kartoista Mun mielestä noin oli aika kivat tota, Mä tykkäsin, siis se 4v4 toimii yllättävän hyvin Siinä oli vähän vaan ongelma se just, että se oli vähän nopea. Uh, mä luulen, että se voisi toimia jos sille, silleen, että tota, Että siitä lähtis pisteitä toiselta tiimiltä, jos sä meet niinku sen tiimin juttuun Se pitäisi toimia esimerkiksi silleen, että saatan yhden pisteen aina, jos tota, niin sä meet sinne Ja sitten uh, tota, niin, niin niiltä poistuu tyyli yksi piste, jonka sä saat itsellesi tai jotain tuollaista. Mä en itse asiassa tiedä, mitä se meni tolleen. Siis tarkoitin, että, että sais aina kaksi pistettä, kun saa maalin, ja sit menet aina yhden pisteen, kun, totono, niin, ö, jos joku tulee niin kuin, juoksee sun maalin. Niin ja mä luulen, että se voisi toimia jotenkin silleen parhaiten, mutta pitää katsoa. Pitää katsoa, miten käy, ja tota, niin, hieno kenttä, kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Ja tota, pääseekö sun Rokettiin pääsee, kyllä, pääsee tota, niin rokettiinkin mukaan, vaikka ei ole jäsen, jos on nopea. Roketissa se, että pitää olla tosi nopea. Mutta, mutta joo, katsotaan nyt. Mä nyt vielä tarkistan ihan nopeasti sellaisen jutun, koska meillä noit King Kongia nyt on niin sekavasti, niin mä en oo täysin varma, että ketä enää on King Konna. Se pitää tota, nyt tehdä vielä. Kuka ei donannut? Ei donannutkaan, en mä odottanutkaan, että kuka olisi oikeasti donannut. Mutta, Toivossa on aina hyvä, Elä. Katsotaan sitten 1, 2, 3, 4. Hetkonen Kattila. Kuka on Kattila? Tää. Meillä on joku Kattilakin kone, 1, 2, 3. 4567 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Katina itse asiassa kattila, mutta no se selvinnee kohta. Joka tapauksessa kiitos kaikille, jotka tosiaan oli täällä näin tota, streamissa paikalla. Ja kiitos tosiaan erityisesti myös näille King Kongille, tota, näin, James Vedehorn, Superhamsteri, Masteri, ää, ja sit kattila. Ja tota, no, niin Ilmari ja Anay, Kiitos teille kaikille, että olette King konnia Ja itse mä haluan vielä kiittää viimeisenä tota, niin, ää, tota, joka nyt kai just lopetti tota niin kinkonna-konnailun mutta joka tapauksessa kiitos kun olit kinkonnana ja tota noin sano vielä mulle sano Revilotto, jep kiitos sulle erittäin paljon myös että tota liitit kuitenkin tota nyt takaisin, joten, joten joo, ei kai siinä jatketaan taas huomenna, en tiedä vielä mitä huomenna tulee jos haluttu tosiaan jatkaa pelailua tuolla kriisissä jatkakaa ihmeessä. se on ihan hauskaa, kivaa aivot narikkaan mätkimistä ja tota noin niin joo ei mulla muuta, se on moi ཁ་